Miksi Suomessa hyssytellään? Tutkimusten mukaan suurin osa suomalaisista haluaa rajat kiinni. Miksi suomalaiset isät ja äidit eivät nouse kuuluvammin vastustamaan tätä maahan tunkeutumista? Täällä pehmoilla on liian paljon ja suvaitaan tuommoista älyttömyyttä. Ja sitten se, että meillä on lainsäädäntö. Kaikesta tehdään, jos ottaa kantaa, niin nostetaan se rasistikortti tai joku muu. Nythän on tuommoinen valtamedia ottanut tämmöisen kannan, että myös on vaikka sukupuolineutraalilaki tai joku homojuttu. Ne otetaan, ne on niin kuin in, mutta tämmöinen, joka ei sitä hyväksy, niin se on jotakin roskaporukkaa ja ne on vaiennettu. Mutta kyllä nyt rupeaa ihmiset saamaan tarpeekseen tästä, niin kuin näkyy tuollakin ja ympäri Suomea. Ei kukaan hyväksy sitä, että niiden lapset raiskataan ja rikollisuus nousee ja kohta joutuu täällä maanpakoon omassa maassa. Minua otetaan paljon yhteyttä näistä, nimenomaan näistä, mitä nämä tekee. Poliisi on vaiennettu. En tiedä mistä päin, mutta muutamien kanssa on jutellut, niin sanoin, että miksi oikeata laittaa ei tuoda esille. Mitä siellä vastaanottokeskuksessa tuolla todella tapahtuu. Se ei tule esille, se on vaiennettu ääni. No muun muassa tästä, että Yle Keski-Suomi teki uutiset, että vastaanottokeskuksessa on rauhallista. No päivästä mä sain koko ajan palautetta, että tämmöistä on tapahtunut, tämmöistä. Mä en voi sanoa tässä, mulla ei ole dokumentteja. Mä joudun syytteeseen, mutta mitä siellä tapahtuu, niin se tulee vaan täällä puskaradion kautta. Ja näistä, missä on siis todisteet, niin kuin tämä viimeinen raiskaus siellä Raisiossa ja Kempeleissä. Nyt tuolla Saarijärvellä oli se ahdistelu. Niin näihin mä tietysti voin ottaa kantaa, mutta mikä on sen pinnan alla, niin se on sillä jotakin järkyttävätä touhua. On huumeet, kaikki mahdollinen mitä tulee. Ne tulee nyt tänne meidän syliin. Ja me ollaan täysin kädettömiä tuolla. Tää suvaitsevaisuus ja kaikki tämmönen viherhumppa on saanut niin suuren vallan, tai vihervasemmistolainen, nehän tätä vetää, niin on saanut niin suuren vallan täällä, että hallitus on kyvytön joissakin asioissa tekemään mitään aikaisempia sopimusta täällä. Ja nyt me tehdään kaikki, me kyllä perussuomalaiset siellä, että tämä ei enää jatku. Tilanne on vakava. Todella vakaa. Suomalainen arvomaailma on muuttumassa ja jopa kristillisyyteen vedoten meidät pakotetaan olemaan hiljaa nykytilanteessa. Joo, se on yleensä tuosta toimintaperiaatteesta se on, että jos mä menen johonkin paneeliin, mä saan muiden puolueiden, no KD nyt ei, mutta muiden puolueiden edustajat tai ehdokkaat päälleni ja vielä sen toimittajan tai juontajan sieltä. Kaikki on vastaan. Kansa on eri mieltä suurimmaksi osaksi. Ja sitten tätä hengellisyyttä ja kaikkia. Kyllä piru raama tuossa. Varmaan paremmin kuin kukaan ihminen. Ja varmasti käyttää sillä tavalla, että tätä kansakuntaa vastaan, ihmisiä vastaan. Islamilla ei ole koko historiansa aikana ollut aikomustakaan integroitua mihinkään yhteiskuntaan. Ja ovatko päättäjät perillä islamin poliittisesta luonteesta ja kulttuurista? Sen mä tiedän, että meillä perussuomalaisilla suurimmalla osalla on. KD:llä on osalla keskustasta ja kokoomuksesta, mutta se on vaan osalla. Loppu on sitten sitä, että ne ei ymmärrä edes, eikä halua edes ymmärtää.
Se on vaan monikulttuurisuus ja suvaitsevaisuus ja rakkaus, niin sanotusti. Muun muassa Helsinki Islam-keskuksella on kytköksiä Saudi-Wahhabismiin. Ovatko päättäjät tietoisia näistä radikaaleista opetuksista Suomen moskeijoissa? Ei, ei ole mitään tietoa. Kyllä mä tiedän noista ja olen nähnyt maailman niiden toimintaa. Mutta siellä edustajilla ei ole mitään tietoa. Ne on täysin uutispimennossa näissä asioissa. Ei minkäänlaista. Vaikka nyt se radikaali saarnaaja kävi tuolla Helsingissä ja nämä käytti tämmöisiä sanamuotoja, että kohta islamin lippu liehuu eduskuntatalon lippusalossa. Ei se ollut edes vihapuhetta eikä mitään. Se hyväksytti, no se sanoi näin. No vastaavasti, jos minä sanoisin tuommoista vastaavaa, mä olisin linnassa. Halla-aho sai tuomion siitä, kun kirjoitti sosiaalisessa mediassa. Se oli varmaan tuossa Facebookissa, että oliko se nyt, että Muhammed oli pedofiili vai oliko se sitten pedofiiliuskonto, islam. Islam on pedofiiliuskonto. No, Muhammed otti muistaakseni 6-9 ja kuitenkin 5 vaimoa, jotka oli alaikäisiä. Mitä Suomen laki sanoo tästä? Mitä poliisit sanoo, jos näin toimittaisi? Mutta Halla-aho kirjoitti sen tuonne Facebookiin. Tuomio tuli päälle, että napsahti. Tämmöistä kirjoista, joka pitää paikkansa. Hän toimi niin. Niin uskon rauhan rikkomista tuli tuomio. Mutta kun nämä rauha uskonnon puolustajat tulee huutamaan tonne, että eduskuntatalon lippusalkoon vetästään tuo islamin lippu, niin ei mitään, puhu kukaan. Tämmöinen on nykymaailma, nyky-Suomi. Ei sitä käsitä. Silloin kun mä menin eduskuntaan, mä sanoin näin seminaaritti kutsuhuudon semmoisen, niin kuin matkin näitä islamia, että kohta tuolla on minaretti tossa ja kohutaan sinne 5 aamusella ja matkin niitä. Kyllähän oli kuule tasa-arvovaltuutettu ja ei kun mikä se oli se biadeesilla huolestu rasismista, presidentti huolestui, sen silloinen presidentti rasismista. Kumma kun ei huolestunut näistä raiskauksista ja tämmöisestä pahoinpitelystä, kaiken maailman tämmöistä toiminnasta. Ei se huoleta niitä yhtään. Mutta jos mä matkin vähän heidän toimintatapojaan, niin heti huolestun. Punavihreät arvot jylläävät. Miten Suomessa on tultu tähän tilanteeseen? No, ei siinä ole niin kuin päätä eikä häntää koko touhussa muutenkaan. Mutta kommunistit nyt yritti aikanaan vallankumousta syöttää koko ajan Länsi-Eurooppaa tuommoista epäsopua muuta. Ja sitä omaa agendaa teki. Ja sai solutettua tasi Länsi-Eurooppaan vihreät, kun ei saanut hallituksia ja valtoja muutenkaan. No ei ne silläkään saanut, mutta nyt siihen porukkaan lähti toimittajista suuri osa. Ne on vihreitä tai vasemmistolaisia. Ja tällä tavalla niillä on aina joku väylä, ne yrittää tehdä tämmöistä epäsopuolella. Mitä se on, anarkia varmaan. Niin ne yrittää tehdä ja keinoja kaihtamatta. Se on niin kuin piru, että ei se tule sarvet päässä. Valkeuden asuun se osaa kyllä pukeutua ja sillä tavalla se tulee tänne. Mutta takataskussa on vähän jotakin muuta kuin hyvyyttä ja hyvinvointia ja muuta. Tähän luo kaikkea muuta niiden toiminta käytännössä. Entä islamin päämäärä? Islamin tarkoitus on koko ajan se, että se islami leviää keinolla millä hyvänsä. Sillä sen vääräuskoisen saa, sille saa tehdä ihan mitä tahansa. Ja sitä levitetään hyvän tahtoisuudessa, lempöydellä,
kaikella omalla suvaitsevaisuudellaan. Sitä levitetään terrorismille. Sitä levitetään taloudellisesti. Kunhan se menee vaan perille. Ja sitten kun saadaan valta, niin sitten ei suvaita mitään muuta kuin sitä. Meillähän nyt on esimerkki, sitä puhutaan, että on rauhallisia islamisteja. Sitten kun ne tulee tänne, niin ne sopeutuu tähän yhteiskuntaan. Ja kun ne näkee naiset, että täällä ne saa vapaasti olla ja sillä tavalla, että niistä tulee kanssa. Katsokapa Irania. Se oli aikanaan hyvin länsimainen maa. Ja siellä sai naiset ja kaikki olla vapaasti. Ja tietysti kaikki älyttömyyskin siellä rehoitti, länsimainen älyttömyys. Mutta kuitenkin siellä oli tämmöinen, että ei siellä nyt kurkkuja leikattu auki. Eikä jos, ei ollut, jos oli eri mieltä, sai olla eri mieltä. Pieni porukka aloitti. Khomeini oli Ranskassa, länsimaassa vielä, siellä maanpakolaisena saahia vastaan. Tuli sinne pieni opiskelijaporukka, valtasi sen USAn lähetystön 70-luvun lopussa. Ja siitä lähti vallankumous. Minkälainen asema siellä nyt on naisilla? Minkälainen asema siellä on demokratialla tai sananvapaudella tai jollakin tämmöisellä länsimaisella arvolla? Se astui siihen, siellä onnistui islami hyvin. Miten on käynyt näissä viime vaalikaudella tuomio ja ulkoministeri ja nämä iloitsi arabivallankumouksesta? Että nyt tulee demokratia. Miten on käynyt? Kyllä Libyassakin olisi varmaan parempi olisi ollut kuin Gaddafi olisi ollut, kuin tämä ISIS-valta siellä. Siellä on suuri osa rannikoista ISIksen vallassa, 60% todennäköisesti maapinta-alasta, ja miten käy näissä kaikissa, mihinkä sen niin sanottu demokratia tulee. Hirmuinen härdeli käy vaan pystyy nousemaan. Se on islamin tarkoitus. Jos ei ole justiinsa niin kuin ne oikeaoppiset imaamit sanoo, niin näin menee.